Black Mesa ja Dirt Showdownia mun kanavalla. Ja sit niinku, että mulle saa tosissaan ehdottaa pelejä. Niinku, että vaikka joku videon kommenttilaatikkoon tai sitten ihan vaan yksityisviestinä siis lähetätte. Että ihan vapaasti saa. Joo. Käykää sitten katsomassa. Tää olisi tämmönen ihan suht nopea juttu. Käykää katsomassa kanava, jos kiinnostaa. Ja tilatkaa kanava, mutta mä pyydän, jos tilaatte, niin olkaa aktiivisia, koska mun mielestä siinä ei ole mitään ideaa, että jos mä vaikka kysyisin jossain videossa jotakin kysymyksiä niin tulevia videoita koskien, niin ei saisi ollenkaan palautetta eikä mitään tällaista, niin mä toivon, että ainakin suuri osa, jos teitä kukaan subbaa, niin olisitte aktiivisia. Mä hartaasti toivon sitä. Ja kun ei se tilaaminen, se ei ole niin, te vaan painatte sitä nappia ja siis te saatte aina tiedon, kun mä lataan uuden videon, niin se mun mielestä ihan hyvä juttu on. Se ei teidän maailmaa kaada. Niin, lähettäkää ideoita, tilatkaa, tykätkää, jne. Mutta voitte nauttia loppujen tästä videosta. Tästä videosta sen verran vielä, että tää on PDVR gameplaytä F3:ssa Norshahar. Mä muistan tämän mapin nimeä, joku Norshahar-kanalassa. Tää oli tosissaan vissiin toinen matsi tällä PDVR:llä, kun mä just sen unblokkasin, niin mä tahtoisin vähän testaa tätä. Mutta joo, ei mulla tosissaan mitään muuta, että nauttikaa lopun videosta. Se on moro!